Tää on ehkä elämäni suurin jännitys, kun mä pääsen pelaamaan mun katsojien kanssa tätä. Siis tässä tällä hetkellä on kaikki melkeinpä mun katsojia. Ja mä oon jänskäyttänyt nyt tosi paljon. Mä oon laittanut kaikille muuten varmuuden vuoksi, että kuka pystyy puhuu siellä. Ihan varmuuden vuoksi, jos ei osaa laittaa vaikka pustotalkkiä tai jotain. Niin. Nyt pelataan teidän kanssa ja toivottavasti ei tule streamsnipaamista tai mitään muuta. Mä toivon, että mua ei seuraa se murhaaja. Hei, anteeksi, että mä keskeytin tän sun videon. Tosiaan, mä halusin kertoa teille kaikille, että mulla on kans Discord-kanava. Jos et oo siitä varmaan kuullut, etkä oo joinannut, niin nyt mä suosittelin sun joinaamaan sinne. Siellä on aivan älyttömän hyvää seuraa löytyy. Ja tosiaan, silloin kun te joinaatte mun kanava, mä arvostasin tosi paljon, että sä lukisit nää säännöt. Nää säännöt on luotu tosi kauan aikaa sitten, joten näitä pitäisi varmaan lisäällä. Mut lukekaa nää tarkkaa, arvostakaa ihmisiä siellä, jotka on ei kiusaamista, ei mitään, koska siellä on aktiivisia modeja ja sieltä saa helposti bänniä, jos siellä ei kunnioita ihmisiä. Mut pointti, miksi mä halusin tuoda mun Discordin esiin, on että koska kaikki varmasti tarvitsee Among Usissa pelikavereita, jos sitä ei löydy, niin täältä ihan yleisesti peliseuraa laitetta vaikka moi! Moi, tarviin peliseuraa. Ja sit sä laitat sen siihen ja jengi alkaa kyselee ja tälleen vastailee. Tai sit jos ei vastaa, niin laita vaikka henkilökohtaisesti tässä niinku niille tyypeille. Mut tosiaan, suosittelen teidän tulemaan tänne Among Us pageille peliseuraa. Niin klikkaatte tosta noin, laitatte tänne näin hei peliseura Among Usiin. Mette tohon joinaamaan ja venaatte, että jengi alkaa tulee. Kyllä jossain kohtaa tulee. Ja jos ei tuu, niin kysykää täältä henkilökohtaisesti. Scrollatkaa alas ja kysykää jotain tyypiltä, joka pelaa tällä hetkellä Among Usiin. Mut joo, en mä halua keskeyttää teitä yhtään enempää. Joonatkaa mun Discordiin. Ja joo, ne olette varmaan mukavia kavereita. Kommentoikaa alas, jos te olette löytänyt pelikavereita. Linkki on siis alhaalla, joten käykää klikkaamassa siitä. Kiitos kaikille. Pelottaa toi ninja. Ja mä pelottaa toi. Toivottavasti jengi osaa pelaa tätä sitten. Ei veetukka. Mä pelottaa toi veetukka. Mä pelottaa toi, ei mä tiesin! Come on, mä tiesin, että se on veetukka. Mm. Eiks koppi on kuollut? Miss? Mä en voi puhua. Missä on toi? Kuka se oh my god, vitsi kun on stream snippa ja saakeli. Mä vaihan mun nimen ensi kerralla, hitto teidän kanssa. Piti suoraan, mutta tää on just tätä. Mut... Mä olin ja sun kanssa siinä. Joo, sama. Aa, ihana toi, ihana juttu Ville tästä. Onneksi alkaa. Mä näin Rassan kuolla reaktorissa, että se oli kyllä siellä. Muka toi on vaan yks otapetta. Mä en tajunnut. Katoin, että se oli pelkkä scope. Me jäis chattaa tässä. Tulit sä muuten Aapo tota mun perässä siitä kafeteriasta? Siis mä menin siitä alas siitä. Kaikki vaatet tässä. Mä menin alas sieltä kafeteriasta. Hitto kumpi kuolla, come on, mä alan seisoo. Palataan katsojen kanssa, mut stream snipattiin. Tää on just tää mitä mua harmittaa. Paljon tää maksaa? Puhelimella on ilmanen. Steperi. Mut isi, mä en halu tehdä niitä tehtäviä. Kuule nyt, poika on hiljaa. Mut isi, mä en halu. Ei nyt hiljaa, poika, ollaan kuoltu. Okei, okay. Ollaanko me kummituksia? Olla, poika. Kuollu, ruumis. Kattokaa mun uusin video, niin tiedätte, että maksaako tää peliä tälle. Rassava. No, ei se iso merkitys, jos se heittää pihalle. No joo. Rassa, kinda shush. Mäkin sanon. Ai että, ja lähtee lentää backflippin. Oh my god. Minä meni. Se ei ollut impostor. Ei hitto. Mitä mä voin edes tehdä enää? Mä oon tehnyt mun täskit. Skiveri. Steberi. Ei, come on. Let's go. Vedetään vielä. Ei turhaan me vaihdetaan koko ajan, tää tulee hirveä säätä. Ota common taskeja enemmän, tosi toi on liian nopea peli muuta. Mitä mä teen? Common taskeja enemmän, ota vaikka 2 tai 3. Ei pysty laittamaan enemmän kuin 2. Sitten mitä muut laittaa? Laita vaan kaikki ihan maksilla. Joo. Maksilla. Laita, no joo. Takse. Ei, kun kertokaa siis legit, haluatteko te nähdä, että me niinku madellaan vai juostaan täysillä, koska tästä pitää tulla hauskaa. Mitä sä chatti sanoo? Niin, ainakin toi kontentti. Siis hyvä kontentti. No joo, kontentti joo, juostaan sä olis 1100 asiaa mukavia ympäri minuutissa, olet ympäri 5 sekunnissa. Ei hitto. Kuka lähti? Mennäänkö me 0.5? Tyypit, nyt hiljaa, kuka ei kommentoi mitä. Mä laitoin kaikista pienimmät ja suurimmat asetukset. Kaikista hitain.
Jos joku lefto tästä pelistä, niin ei haittaa. Korjataan uudestaan sitten. No niin, kaikki. Laittakaa kaikki muuta, laittakaa muuten. Oh my god. Me laitettiin kaikki ihan täysillä. Oh my god, tää on ihan hirveetä. Me laitettiin kaikista eniten tehtäviä. Oh my god, älä tapaa mua, Fizzlegit, älä tapaa mua. Okei. Ei. Kuka juoksee saakkelin nopee? Oh my god. Ja oikeesti, jos te nautit tästä, niin mä rakastan teitä, jos te laitatte likee. Käytätte mun koodia. Sillä tukee mua oikeesti tästä viihteestä. Tyypit. Okei. Kattokaa, kuin saakeli hitaasti kävelee. Hirvee on kyllä pompotus. Iskä. No mitä poika? Iskä, mä en tykkää tästä pomppimisesta. Miksi sä kävelet on hitaasti? Voi vitsi, kun skouppi laittoi pienelle ton asetuksen. Mut iskä. Hei. Missä? Missä? Nyt ku... Mä kerkesin just mennä sinne vasemmalle sinne, missä on nää jet-enkinet. Mut muistakaa, kukaan ei saa kattoo tästä striimistä sitten. Se on spoilaus. Siinä menee pelihenki. Tervetuloa striimiin. Hei, kiitti. On nyt tullut 30 lisäautiakoa. Appreciate it. Step. Step. Pitäskö? Mä en tosiaan osaa tietää. Mä luen näitä chatteja. Mihin hävisi Ealing Impostona? En ollut. 3. Laitakaa isot kiitokset Modex Finille. Kiitos tosi paljon. Mene hyvä käyttää sinua. Mä kyllä mä otan musta niin lähestä, että se on aika sassa. Sus. Dissuri GG lähtee lentoon. Kattokaa mikä flippi kohta. Nyt mä oon pahoillani, jos mä oon väärästä. Se oli yes, oli impostor, let's go. Muistakaa laittaa muuten. Oxygen. Ei me tulla kerkeä tonne hitto, kun tää pitää juosta niin kauan. Ei mä tuu kerkeä tonne hitto viekään. Ei. Oh my god. Kattokaa näitä. Ei mä kerkeä tonne. Ei, come on. Mä vaihan mun nimeä oikeesti. Tässä pitää järkeä. Come on. Mä oisin tarvinnut yhden sekunnin, niin mä oisin ehtinyt reporttaa ton bodyn. Yhden sekunnin, se aika pitkä aika. Ei, kun Skouppi vaihdetaan nimiä, otetaan se mun nimi, otetaan sun nimi. Joo, joku muu voisi olla Skouppi, mutta hitto. Mä voin ottaa sitten, sä otat vaikka niin. Pekki laittaa nyt mutelle. Okei, katsojat. Nyt meillä on kaikista nopein. Meillä on kaikista nopeimmat nyt nää. Oh my god. Oho, mites tapahtui? Missä? Kuinka missä vielä hää? Mitä hittoa? Miks mä en voinut tappaa sitä? Mulla oli mutella nyt, kuka ei kuule mua. Niin missä hää? No ei oo. Kuka pystyt puhumaan? Kui? En kerännyt painaa sitä nappia, et ilmoittaa. Hyvä, skoit mun Discordissa, okei. Okay. Joo, ei mä haluu kirjoittaa, niin kaikki näkee sit kans tossa. Skoopi, miten se on kukaan tehtynyt niinku, niin? No siis mä menin kautta sinne huoneeseen, niin mä en kerännyt painasta, koska mä muistanut, missä painetaan. Mitä sä et sitä muistanut? Mitä? Niin sä et muistanut? Mä en muistanut, missä se painetaan. Se oli siinä oikea yläkulmassa, eikö oikea alakulmassa, mä yritin klikkaa sitä, mutta se ei lähtenyt painaa. Tää Keijo kerkes tulla siihen, mutta ootte sitten varmaa, että se ei oo Keijo. Koska Keijo sanoi, että mä olin siellä eka, mutta mun mielestä mentiin sinne samaan aikaan. Ai, ja nyt sä oot kyllä vähän sus. Älä. Eikä vaan siellä. Oltiin samaan aikaan siellä. Mä äänestän, että skipataan ja vedetään vielä. En mä niinku viitti Keijo niinku kaikki, että Keijo joutuu lentämään. En mä ollut siinä ruumiin päin, mä tulin sunkaan samaan aikaan sinne. Hyvä sus. Mä aletaan ainakin skippaa. Mä skippaa. Mä pidän sun silmällä. Okei, siitä vaan. Suuni.
Nähdään avaruudessa. Oh my god, oikeesti mä ajoin itseä jumakaan. Tyypit mä oon hullu. Mä oon niin hullu tyyppi, oh my god. Fix wiring. Oh my god, hitto miekää! Oh my god! Oota, missä se on? Papa, näin menee niin kova. Mä oon tuolla elektrikaalissa. Täskejä. Mä yritän katsoa missä jengi. Alex, kiitos tilaamisesta. Good channel, thank you. Sain turpiin. Ihan liian kauan oikeesti. Mä en legit ikinä ollu näissä. Missä? Jaha. Mä olin elektrikissä. Missä? Joo, mä olin elektrikissä. Admin. Elektrikissä. Missä? Ota, mä yritän lukea tossa. Okay. Admin, okei. Okay. Mä olin tuolla elektrikissä. No siis, kertokaa nyt, kuka ei kommentoi tuolla yhtään mitään. Oli just tekee toista oxygen. Mä jengi kuolen tähän kusetuksen määrään. Mä pystyn enää huijaa! Mä en selvii! Onneks mä laitan aina muteen? Tyypit, oikeesti mä kuolen tähän huijauksen määrään. Mä pystyn tähän. Jättikää he oikeesti like, jos te nautit tästä näin. Mua tukemalla käyttäkää mun koodi. Ihan oikeesti, mä rakastan teitä. Olin Storagessa. Ketä me voitetaan? Olin tekee sitä juttua, mut näin sen ruumiin. Mitä juttu? Kinda sus adminilla. Ah, niin se kerran. Perustelu, et olen. Et olen minä. Äijä, sä oot heti niinku silleen ketänyt. Sehän on tähän sinne se sus. Juu. Joo, ihan varmasti. Mut mikä siis adminilla oli? Okei, okay. Olin just tekee toista oxygen. Olin Storagessa. Tässä menee kauan. En nyt tiedä, onko se sus. Tyypit, kattokaa mikä seivaaja! Kattokaa mikä seivaaja, herran jumala! Tyypit, mä laitan taas mutelle, mut hitto viekö se seivas. En tiedä, onko se sus. Eli puhuuko se musta? Oikeesti kuolla seivaaja! Luulin, että mä tiedetään, että se on skope tai keijona. Niin, heti mua syytetään. Se on skope. Se on skope. Kaikki skope, totta kai skope. Hei, hei, nyt potetus. Skipataan tää, koska ei kukaan oikeesti osaa varita. Ei, me voidaan... Mikä? Voi tappaa vielä. Mä sanon purple. Se alkaa heti syyttele sua. Mä en kerennyt vote. No niin. Mitä potettu? Nyt impostori voi. Mitä vitsi, mä en kerennyt edes tehdä mitään, mä menin just tonne enkineen. Joo, meidän pakko saada joku. Imposterit muuten, jos ne tappaa jonkun, niin... Mitä teit? Ketä? Purple. Alkaa heti syyttelee ihmisiä ja sille oikein syy. Jep, kelaa. Hei, mulla kaatu kone! Kaatu kone! Okay, tyypit! Mä oon tosi pahalla, että mä skippasin sut. Tai siis pistin pois. Mä oon hyvin pahoillani. Sinne lens. Kuollut vas impostor. Yes. One impostori lens. Okei, nyt laitetaan muuten. Se mun täski on... Oh my god, mun kumottaa sikana. Mä en tiedä kuinka paljon mulla aikaa enää. Hitto, mä hävin tän, jos mä nyt... Mitä?
Sydän hakkaa niin penteleesti, mitä rajaa. Hitto! Missä? Mä olin kafeteriassa tossa oikein yläkulmassa heittämässä roskia. Joo, kafeteria. Mä olin heittämässä roskia. Buttonin vierellä. Mä tulin sieltä oikealta. Miten noi menee koko ajan noi vitsi ovet kiinni? Kuka oli siellä? Kuka pisti ton? Mistä pystyy näkemään se, että kuka laittoi sen? Mua syytätte. Tein Keijonkaa tehtäviä. Ootko ihan varma, että sä et oo sabotaasi? Mua syytä. Ketä täällä on edes niinku jäljellä? Oh, meitä on enää kolme! Okei. Okay. Mä niinku todellakin tiedän, että kumpi teistä oli mut kafeteriassa? Mä... GG, Skope. GG. Kiva, mut heitettiin ihan turhaa. Mä laskin ihan sikaa hyvin, oikeesti. Niin. Ei. Varsinkin kun sä muutat sen oman kialokin siihen. Tuli niin jäljellä. Ja sit varsinkin, jos se toinen oli se, mikä näin, että sun loppui aika montaa. Mä en kestä, mä en kestä. Tää oli ihan maailman paras oikeesti. Ihanaa pelaa teidän kanssa, mä en kestä. En löytä kodinappua. Mä en heijä tapoit mut siellä mennä. Mä en kestä. Heijä, mä näin. Miks et perski meni? Tuolla elektrikaali, että ei ollu enää emergent. Tää oli maailman paras. Reportaa tuohon. Olisi mennyt panna nappuun toi. Sinä hakkaa tulla tänne. Tää se kukaan niinku yritti peittää. Oh, mäkeen pyörryn. Oikeesti, ottakaa noin haltuun noin. Hitto mun sydän hakkas 1100. Ai että toi oli paha. Oi että toi oli paha. Oikeesti mä yritin huijaa ihan täysillä. Jos mulla ois ollu emergency meeting, niin vai se mustan. Oikeesti hitto, mä menin hyvin, mutta hitto. Mä en vetänyt niin hyvin. Ei hitto, kun ei pystynyt tappaan nopeemmin. Saakeli. Tosiaan, jos tykkäsitte, muistakaa jättää likee, tilatkaa kanava, mun koodi scopebeatemshoppii, tai jos te pelaatte tuota Rocket League siinä kanssa samalla. Tai jos te hommatte jotain Epic Gamesista, niin koodi kannattaa käyttää. Tosiaan, jos haluat nähdä lisää Fall Guysi, drop like and subscribe. Let's go! My love, if you feel like I do.